Eli mä oon Harhalan Tuomas Nokialta ja ajan kaivinkoneita kautta kaiken näköisiä maansiirtovehkeitä. Tässä tämmöstä ulkohommaa pirtsakassa kelissä. Joo, semmonen oikein kyllä niinku perussuomalainen mies, joka sanoo kyllä kaikki aina niinku hyvin suoraan ja ei niinku kaunistele kyllä mitään. Ja erittäin hieno maanrakentaja mies. Käsittelee kaivuria niinku omaa p***että. Mä asun Saran kanssa Nokialla. Meillä on siinä kaksi huonetta, keittiö, sauna. Me ollaan seurusteltu 1,5 vuotta. Kihloissa ollaan oltu kuukausi. Sormus pahemman kerran. Kihlasormus vahingossa, pippu. Kihlasormus. Ei hätä. Oi, pistit väärään käteen. Niin on ja väärä sormi. Autoharrastuksesta Saran sitä mieltä, että no se on harrastus, mutta niin ei se siitä ikinä ole niin pahaa sanaa sanonut. Kyllä mäkin olen sitten antanut vapaa kädet, että saa käydä töissä ja tehdä. Että en ole siitä itse sille mennyt sanoon, eikä se ole mun menemisistä sanonut.